Niin. Niin, siinä vain käytiin, että tässä 4-2-5-5 on niin. Aina vain nuo ruiskutuspyörät kiinni. Vaikka nyt on jo puitakin kaikki. Ei ole vain tullut parailleensa niitä vaihtaa. Mutta nyt on ruiskukin pesty pois ja muuta, niin laitetaan nämä normipyörät sitten tähän. Nuohan nyt on ihan normaalit 13.6-38. Niin kyllähän niillä nyt onnistuu homma kuin homma. Mutta niin. Tuli käytyä tuossa vähän kaupoilla ja ostettua sitten tällainen. Putterivääni iskevä. Tuntuu se ainakin toimivan. Tuo nyt on vähän tuollainen pieni malli, että kyllähän ei mitään traktorin pyöränpulttia auta, mutta varmastikin sellainen vähän niin kuin monikäyttöisempi juttu kuin sellainen iso. Saa sen isonkin sitten hommata vähän myöhemmin, kun nyt on jo noita akkuja. Samalla kertaa tietysti ostin tuota tällaisen paketin, niin on nyt sitten tämä porakonekin nyt sitten samassa paketissa, niin vai pikkuisen vähän halvempaa hintaa sitten. Niin, kun vanha porakone on niin huono. Sitten vielä tällainen kompurakin sinne käteen. Strongi. Mulla on sellainen pikku kompura, mikä mulla on, niin se on tarkoitettu vähän muihin hommiin, että niin se ei ole tänne pajalla ollenkaan, mutta tuota, täällä on ollut tällaiselle tarvetta, niin ostin sitten tällaisenkin. 2-sylinterinen kone. Niin. Tässä 10 kiloa maksimipaine ja 50 litran säiliö. Mutta niin, niin. Tuolla nyt ihan pikkuhommia tekee. Mutta on vielä sellainen, että pitää välillä vähän siirtää toiseen paikkaankin, niin sekin onnistuu. Mikki siinä on korjattuna, mutta ei ole vielä tuota. Nyt sitten tarvittu, kun se on tullut rempasta. Pullokin on täytetty ja uusi lankakiväkin siinä on. Villistä lankaa. Tällainen pikku päivitys nyt sitten tullut.